Vikke, kauan sä oot siellä vessassa? Aika kauan, kuo on ripulitaudis. Vikke, mitä sä teet tällä? Mä oon parantunut. Kädet ylös heti. Mutri Mätänen. Mutri, Laakkonen ärsyttää mua. Me tullaan sinne pian. Seis, teidän on mentävä vankilaan. Ei taas minua vangiksi. Apua. Nyt katon uutiset. Ja nyt puheenvuorossa on Jakke. Joo, tällä minikadulla on sotinut noin 14 ihmistä, joista elossa olevat ovat Pokke ja Vikke. Aivan kauheaa, oletko siitä aivan varma? Kyllä olen täysin varma. Ootko varma? No, olen. Perhana, pitikö nyt sähköt mennä poikki?